Ja vettä. Tulee jotain puheita vai? Kaikki nousi päälle. Se on niin paksua tavaraa. Laita pois. Niin, krapula. Niin. Se jää sun elimistöön pyöriin ja sit kun sä vedät vettä, niin se vaan laimenee. Hei, jos et sä pelaa, niin älä puhu. Mitä? Pelataanko heti saman tien? Mä otan tästä näinkin. Mä vaan sitä halusin sanoa, että mä näin noin Hiljaa, mestari puhuu. puolet tästä porukasta tossa Mäntsälän pohjoisen sellillä, kun siinä kokoonnuttiin. Sä syytät mua. Niin mä olin pikkasen peloissani siitä, että mitähän tästä reissusta tulee. Tästä ei ainakaan ilman nyrkkitappelua ei selviä. Mut nyt kun on... Kokemuksen syvä rintaääni. Mut nyt kun on vähän oppinut tuntee porukkaa, nähnyt enempi jutellut ja näin poispäin, niin tää on aika hemmetin hyvä porukka siinä mielessä. Sä oot ihan liian juuri sanottu. En mä vielä ole. Sen takia mä ajattelin, että mä sanon tän nyt, ennen kuin mä Sä puhut tempeitä. Ennen kuin mä riahaan. Niin mun puolesta ainakin kiitoksia kaikille, ketkä tulitte paikalle. Kiitoksia. Siis ei tässä... Pienet pojat. Ainut mikä mua on vähän askarruttanut, niin on tuo puuhiksen ja asenne. Vittu. Se on niinku, että vaikka me muut välillä vähän kisaillaan pisseistä servuilla, niin vittu se on kisannut koko matkan saatana Mäntsälästä, niin se joutuu lähteä tuntia aikaisemmin himastakin, että se ehtii tänne aikaisemmin kuin muut. Yritetään pitää se sunnuntaita asti. Ja silti mä olin ehtinyt ennen jakea tonne huipuun. Mut me ehittiin tänne ensimmäisenä kuitenkin. Niin. Se pisti mut tarkistaa osoitteen vittu netistä. Me löydetään tänne. Niin Osmo! Mä ajattelin sen verran kovaa, että... Eipä suhun luottanut, satoin siinä. Mä olin huipulla kattomassa maisemia. vitusti hauskaa oikeesti kaikille. Se on sun moka. Toivottavasti tää pysyy loppuun asti hauskana. Video täällä. Ei meidän tarvi nyt kauheesti alkaa vittu painia tää. Ei vittu ei jaksas tällä kertaa. Ei nyt syönä sit. Mut tossa on. Miten se meni Kosanderi? Säkö halusit sen 120 kiloa? Noniin. Senkin rääpät. Mut pienet sillä niinku Villesti sanoo aina. Hyvä Rokka. Pienet sille. Ai vielä se keskellä koolakin. Helvet. Kyllä sälli. Mut siinä vaiheessa mä kerroin ennusteen. Siinä vaiheessa kun toi keltainen pakka, se kerkee tuonne toiseen laitaan. Niin luultavasti me kaikki nukutaan. Se on ihan sama. Jos sä kuvittelet, että me ollaan täällä mökissä niin pitkään, että se menee kerkee tonne, niin Kerkee huomenna aamuun siihen. Jos me mennään baariin, niin baarista kun tullaan, niin se on siellä jo ehkä. Mä olen 100 kiloa sekunnissa.